Mitä siinä paketissa on? Ensimmäinen äänilevyni. Saatte kuulla sen heti, kun olen saanut tähän muruja kupuun. Ei, niin meidän täytyy saada kuulla se heti. No ei, heti. Älä. Kyllä. Kyllä. Mä etsin onneani vaeltaen ain, vain tunnehan te syömmessäin. Niin, olen velkaa teille. Teillä on oikeus ajaa minut kadulle. Teillä on lapsi, mutta ette te ole mikään huono tyttö. Haluan unohtaa rahaa. Haluan... Mutta me rakastamme toisiamme ja olemme onnellisia. Olemmehan. Olemme. Mutta kuinka kauan sinä olet onnellinen? Tunnusta rehellisesti. Sinä kaipaat lasta. Ehkä. Tää vika minun nenässäni on. No sinun nenäsi on tommonen pystynokka. Naisille se kyllä käy, mutta miehillä pitää olla... Minä en tahdo sille sinun nenäsi. Meidän poika ei saa saada pitkään elää. Suhiini! Mene sulle hiljaa, mä heitä se ulos. Mene itse. Kukaan ei ole pyytänyt sinua jäämään. Vain ulos. So. Arvo! Janne! Ota suurius! Mä lähden nyt, mut! Pidä se muistona minulta. Ja rakkaudestamme. Rakastathan minua. Siitä puuttuu neljäs ne. Meidän on itse luotava se. Oma onnemme. Katsohan, tuo olen minä. Tuo pienempi olet sinä. Mutta kuka kolmas on välillämme? Älä puhu tyhmiä. Ei kukaan ole välillämme.